Numero 24 on nimimerkillä Artsi Nirvana. Ja Artsilla lähtisi vengaavalla tyylillä. Annetaan Artsille raivoa tabloidit, näyttää varmaan tyylituomari tykkää. I'm so happy, cause today all my friends live in my head. I'm so ugly, that's okay, so I'm erittäin lyhyen Artsi käyttää lavaa. Innoittua lavaa. Sunday morning is every day. Siinä on kyllä vengaavaa tykitystä kevein askelin. Kenkiä, housuja, boksereita, kaikki osaa heittää ympäri ämpäri, rocki tyylisesti. Täällä ainakin naiset ovat jo kummana. Voi olla, että täältä lentää jotain täältä sulta lavalle, katsotaan. Erittäin leikkiä tyyli on tällä hetkellä Artsilla. Ja näin sitten raikuvia aplodeja.